tässä ahkera instrumenttiasentaja Ville Kälviäinen Pistää pois nyt. työnsä ääressä, kuten huomaamme. Hän ei tunne tätä kamerakammoa ollenkaan. Kato nyt Ville tänne päin. Enkä katso, sä näytät kuitenkin jossain. En näytä, minä lupaan. Tää ei mene mihinkään Karpon ohjelmaan. Mennään jonne yleiseen jakeluun, laita nyt pois. Se on pois. Ei se on pois kuitenkin. On. Laita nyt. No, Mennään kotiin. otat se lopputili. Osa. Miksi? Mie tykkää tommosesta. Älä nyt hölmöile, iso mies. Mun täytyy tehdä filmi meidän firmassa. Joo. No, pane nyt katso. Mie katso sinne päin. No, Enkä katso. käyt siellä röttelee. Laita nyt pois. Älä nyt hölmöile. Mennään kotiin. Tällaiset voi kotiin lähteä. Mitäs sä sanot ammattihystyksellä? Pomot kius. Älä nyt jumalat iso. Laita nyt pois. No se on pois. No eikä oo. Joo. Sä näytät jossain kotona sit kuuluu. En näytä, ei tulisi mieleenkin. Otatko mä tästä kulmasta